Liikkumisen suositukset ikäihmisille. Lihaskunto, notkeus ja tasapaino. Lihaskuntoon kuuluvat lihasten voima ja kestävyys. Notkeudella tarkoitetaan nivelten liikelaajuutta. Tasapainoa tarvitaan erilaisten asentojen ylläpitämiseen ja liikkeiden hallintaan. Suositus on harjoittaa lihasvoimaa, notkeutta ja tasapainoa vähintään 2 kertaa viikossa. Noin 1/5 ikäihmisistä täyttää lihaskuntoharjoittelun suosituksen. Säännöllisen harjoittelun hyötyjä. Auttaa suoriutumaan arkisista askareista. Kehittää tasapainoa ja ehkäisee kaatumisia. Lujittaa luita ja auttaa välttymään luun murtumilta. Vahvistaa lihaksia ja helpottaa esimerkiksi tuolilta nousemista, portaissa kulkemista ja lattialta ylösnousua kaatumisen jälkeen. Pitää yllä nivelten liikkuvuutta, mikä helpottaa esimerkiksi pukeutumista ja peseytymistä. Vinkkejä harjoitteluun. Harjoita tasapainoa eri asennoissa paikallaan sekä liikkeessä. Vahvista jalkalihaksia. Vahvista käsi- ja olkavarsien lihaksia. Liiku monipuolisesti. Näin saat harjoitusta lihasvoimaan, notkeuteen sekä tasapainoon. Turvallisesti liikkeelle. Lähde liikkeelle nykyisen kuntotasosi mukaan. Valitse säänmukaiset jalkineet ja varusteet. Ota tueksi kävelysauvat tai muu apuväline tarvittaessa. Juo riittävästi. Liikkuminen lisää nesteen tarvetta. Muista lääkityksestä mahdollisesti aiheutuvat rajoitukset. Liiku monipuolisesti, joka päivä.